Okei, hellurei ja hellät tunteet, me ollaan tänään pelaamassa taas Rocket League, ja tänään me selvitetään, mille rankille me mennään. Meidän pitää pelata 10 matsia. Toivottavasti me voitetaan ne kaikki 10. Me ollaan tähän asti pelattu 3 peliä ja voitettu 3 peliä. Tosta nurkasta näette ne pelit ja videon. Mä tosiaan oon ollut Diamond 1 rankillä aikoinaan Duo-peleissä. Mä en yhtään tiedä, mille rankille sä voit edes päästä näiden 10 pelin jälkeen. Mä oon päässyt aina mun mielestä maksimissaan jokin platinalle. Mut katsotaan tän videon aikana, tän videon lopussa me selvitetään, mikä on se meidän ränkki, millä me päädytään. Ei mitään. Ota mukava asento, muista jättää like, tilata kanava. Nyt mennään. Toivotaan, että saadaan mahdollisimman paljon voittoja tästä. Mitäs mä teen? Se ei tee ainakaan mitään. Kattokaa tätä. Putum! Ja noin! Branu pistää muuten pallon ohitte! Tota muuten ei muuten mennä Diamondiin tommotteen takia. Toi ei ainakaan nyt onneksi mennyt maaliin, me laitettiin tosta. Ei! Mut okei, kasataan itsemme, katsotaan miten tässä käy. Se tulee tuolta ihan samanlaisella taktiikalla, se nyt ei enää toimi meihin. Meillä on selkeästi kovempi peluri vastassa tällä hetkellä. Koitetaan tosta noin tehdä jotain, ei. Nyt taitaa kyllä Branu joutuu ottaa ensimmäisen L:n koko Rocket League-sarjan aikana. Otetaan vaikka ananaskonvehti täältä lohduttaa. Ehkä me saadaan tästä lisää boostia. Alright, peli meni tasoihin. Eli tää on nyt se ensimmäinen matsi vielä. Tosta pikku sekoilun saattelemaan. Me saatiin tosta ottelutasoihin. No niin, katsotaan miten homma etenee. Se tekee taas maalin. Joo, kyllä me otetaan kuulkaas luovutushäviö tästä. Annetaan tolle luovutusvoitto, miten se nyt sanotaankaan. Oli sen verran hyvä tyyppi, etten mahtanut kyllä mitään. Katsotaan, oliko sillä jopa joku ränkkikin. Sen verran vaikuttavaa pelaamista kaiken kaikkiaan oli. Okei, se oli jo platina ränkillä. Meillä ei ollut ränkkiä laisinkaan. Okei, sit vaan viidenteen peli, onpa hieno mäppi. Tän jälkeen on 5 matsia pelattavana, sit me saadaan meidän ränkki. Ja katsotaan mikä se on. Onko se silveri? Elä nyt jaksa, ei nyt mitään tämmösiä anneta näille. Ja noin. Ja tosta, eikä se ampu sen hyvin meiltä pois, nyt silloin suora väylä. Silloin täysin suora väylä ja Okei, tän matsin jälkeen mä otan kyllä ton kamerashakein pois. Oi, toi yritti tulla hakee, mut tolla tavalla ei kuule onnistu. Noni, sit mennään. Feilattiin vähän. Ei, se pisti kyllä hyvin siitä. Meille tulee kiire. Noni, estellään sitä. Please, lennä nyt hyvin. Tosta pikku näpy. Ja noin, me päästään tasoittamaan peli täydellistä. Tää ei oo hyvä. Noin! No, älä nyt jaksa. Et anna sille tommosta chanssiä. Ja se vetää ohi, mutta niin minäkin menin ohitte, kummallakaan ei ole boostia, se ampuu mut tänne johkin ihme mestaan. 10 sekuntia jäljellä, 8, 9, 7, jatkoajalle ollaan menossa. Mä haluan tästä sen ensimmäisen voiton kyllä, ja ei se pääsee noin helposti tekemään maalin, mä en tehnyt oikeastaan mitään. Sekunti jäi, ihan super vaikeeta kaiken kaikkiaan nyt. Okei, 6. matsi lähtee, katsotaan minkälainen kaveri täällä on vastassa, ainakin se veti ton aloituksen ihan super hyvin. Se lentelee täällä kuin mikäkin supermies tai teräsmies. Joo, mitä ihmettä täällä tapahtuu? Yhtään ei oo kivaa kyllä tämmönen. Mitkä ihmeen pro-pelaajat mulle nyt lyödään tänne? Mä yritän ränkkiä saada täällä. Hei, come on! Okei, siellä se lentelee ja kaartelee. Me vedetään siitä ohitte. Mitä toi tekee? Niin kuin ei hyvää päivää. Tää on siis semmonen ADHD-tapaus, että musta tuntuu, että tästä voi tulla jopa voitto sen takia, kun tää ei tee mitään muuta kuin täällä se vaan lentää, tiputa se pallo nyt, hyvä, mikä nyt olekaan, jalkapalloilija-auto. Jahas, no niin, me saatiin voitto luovuttamalla. Alright, se oli mielenkiintoinen. Nyt meillä on 4 voittoa, 2 tappioa. Alright. Jahas, se ei tehnyt mitään, mutta se silti torjuu ton, torjuu se senkin. Mitäs mun paisiklehit? Me feilattiin se. Noin, me tehtiin oma maali, mutta se ei haittaa. Me ei oltais sitä pystytty puolustamaan mitenkään. Alright. Täällä näin. Mennyt kohta minuutti peliä ja 4-0 tilanne vastustajalle. En yhtään tiedä. Moti menee kyllä ihan täysin. Se vaan niinku kikkailee täällä mun kanssa. No niin, kokeillaan lentää vaikka tohon. No ei me saatu siitäkään meidän ensimmäistä maaliin ja se pääsee tonne. Silloin boostia, silloin hyvä tilanne kaiken kaikkiaan. No ei se silti siitä nyt heti saanut vedettyä maalia kuitenkaan. 5-0 ja tommoset lennot, niin ei siitä tuu kuulkaas mitään. Branu ei kuule pärjää tässä valitettavasti. Mä en oo tosiaan mikään lentäjän poika ollut ikinä. Ja pakko sanoa, että ei mulle oo kyllä tullut tämmösiä lentäjiä pahemmin ikinä myöskään vastaan.
Noin luovutetaan tääkin matsi, ei tästä tuu yhtään mitään. Okei, sit pitää pelailla enää muutama peli, niin me saadaan meidän ränkki. Ja mulla oli niinku hyvä fiilis siitä ränkistä vielä niinku alussa, mutta nyt ei todellakaan. Alrighty, alrighty, täältä mennään. Danny Wong on vastassa, se on kova kaveri, ihan varmasti on. Silloin klaanit ja silloin kaikki pelit ja vehkeet autossaansa. Kikkaako se? Kikka kakkonen, ja tosta noin mennään. Ja kummallakin on boostinappulat pohjassa. Ja noin me päästiin läpi. Meillä on 100% boostia ja butum, me saadaan ensimmäinen maali. Okei, otetaanko tästä nyt eka kunnon voitto? Oh, Danny Wong sai nyt kuulkaas taas hyvän paikan. Me ei keretä ihan torjuun sitä. Ja se tuhos meijät ja meneekö pallo maaliin? No ei mene, kyllä mä pystyn sen torjuun tästä vielä. Ja ei, mä feilasin. Noniin joo. Me luovutetaan tääkin matsi. Mä jotenkin heitä hanskat tiskiin tämmöisessä tilanteessa jo. Ihan sama, antakaa nyt kuulkaas mulle vaikka hopee ränkki. Nimittäin tänään ei suju. Okei, otetaan näistä viimeisistä peleistä nyt edes sitten voitot. Tää on ollut ihan kamalaa räpellystä, mä en tiedä mitä oikein täällä tapahtuu. Tosta noin peli 1-0, okei, nyt keskitytään. Ei oo todellista, me annetaan, nyt me pistetään nyt ite maali tonne, ei. Huh, siis ihan hirveetä. Okei, 2-0. Joo, tää nyt vaikuttaa aika heikolta pelaajalta, mutta katsotaan nyt vielä. Kai se kohta alkaa lenteleen tuo pitkin seiniä. No niin, se alkoi lenteleen, mutta mä en vielä siitä säikähdä. Ainakaan hirveesti. Please. Ja kyllä, 3-0. Mä en oo ihan varma, mitä tää Robert oikein touhuaa. 4-0 tällä hetkellä. Se ei oo kuitenkaan luovuttamassa. Nyt se ei liiku. Katsotaan, mitä tässä käy. Ja noin, 5-0. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Kyllä se hienosti lentelee tuolla, että sillä on mielenkiintoiset liikkeet. Mä vähän oon jopa ihmeissäni siitä, että miksi peli on 6-1, koska äkkiseltään voisi sanoa, että se olisi kovempikin pelimies. Okei, toi peli loppu Roberto vastaan luovutukseen. Se oli 6-2 mun mielestä. Ja sit me mennään kuulkaas meidän viimeiseen matsiin. Kyllä, yksi matsi vielä. Sit me saadaan meidän ränkki. Ja mä nyt odotan, että se on varmaan joku gold jotain. Mut sit sitä lähdetään kehittämään. Ei nyt mun kannata siitä liikaa ressata. No niin. Real Commander 1 vastaan mennään meidän viimeinen peli tänään. Katsotaan, minkälainen kaveri se oikein on. No tosta nyt ei vielä ihan vakuuttavia otteita saanut heti irti, mutta ei mekään kyllä onnistuttu kauhean hyvin. Nyt on kiire ja noin. Okei, me saatiin ensimmäinen maali kauheen sähellyksen päätteeksi. No niin, mun pitää olla nopeampi kuin se, eikä. 1-1. Kyllä mä nyt tästä haluan sen voiton. Pakko saada yksi voitto vielä. Voitto tästä, niin me voidaan tuurilla vielä saada joku gold rankki meille. Okei, nyt me saadaan kyllä helppo maali, vai saadaanko siitä se kimpoon? Noin, me tuhottiin se. Okei, 2-1. Pidetään tästä johdosta nyt kiinni kynsin ja hampain. Toi oli tuuria. En yrittänyt tuhota sitä, mutta kaikki käy, kaikki otetaan. Tuleekohan se sieltä? Kyllä se tulee. Se ei jättäisi ikinä sieltä tulematta. Se tulee tuolta. Mä haluan niin torjua tän ja mä torjunkin sen. Okei, nyt sillä on hyvä mahdollisuus. Sillä on hyvä mahdollisuus tehdä maali, mutta nyt mulla on hyvä mahdollisuus pistää sit 3-1 ja katkaista sen selkäranka. Please, älä tule mistään. Okei, 3-1, viimeinen minuutti lähtee. Nyt musta tuntuu siltä, että tässä tulee voitto. Kyllä, menin jinksaamaan sen, eli menin sanoa, että tässä tulee voitto. Silloin yleensä tapahtuu niin, että mitään voittoa ei tuu. Viimeinen minuutti lähtee. Kaikki, jotka tätä peliä on ikinä pelannut, niin tietää, että minuutissa voi tapahtua mitä vaan. Kahden maalin johto ei ole tässä tilanteessa yhtään mitään. Ihan kuin mulla ei olisi johtoa ollenkaan, mutta pelataan aikaa nyt, vaikka jos ei mitään muuta. Noin, sieltä me saatiin voitto, jes. Nyt katsotaan, mikä ränkki sieltä tulee. Ei muuta kuin GG, hienosti pelattu, se oli onneksi huono pelaaja. No mutta hei, se vaan reenaa siitä. No niin, anna mulle ränkki ja älä laita mua mihkään silveriin. Päästä mut platinaan. Mä kuulun edes platinaan. Okei. Me päästiin tohon parhaimpaan kulta-kolmoseen. Joo, ja Division 2. Okei, mä hyväksyn sen. Otteet ei ollut yhtään sen paremmat. Mut hei, me päästään tosta tosi helposti kyllä platinaan. Siitä sitten vielä korkeammalle. Meillä on täällä vaikka, täällä on jotain Get Premium. Mulla ei valitettavasti ole mitään noita. Mut joo, te pyysitte lisää Rocket Leaguea, niin tästä tuli nyt ainakin tän verran. Mut vähän tuntuu siltä, että mä en semmoista Road to Champ-sarjaa aloita, koska mä en näe, että mä tuun ikinä oleen siellä, koska mä en varmaan ikinä jaksa reenata niin paljon. Tehdään aina välillä tästä tämmösiä videoita. Kiitos paljon, kun katsoit tän. Mennään taas seuraavan videon parissa. Se on moi.